Jatkuko tämä vielä? Arvanoston linjoilla kukas siellä? Oi, sieltä katkes. Älkää nyt pistäkö luuria kiinni. Hyvä, hieno tyttö. Voi että, siellä saattaa mennä joku hyväkin voitto sivusta suun. Mutta muistakaa, kun pääsee suoraan lähetykseen, niin televisio... Hyvä, hienosti. Puhelimen kautta. Näin minä kuulen teidät, te kuulette myöskin minua. Hyvä, hieno tyttö. Kaupunkia, missä on K-kirja. Tässä on tullut jo kivasti näitä Oulu, Joensuu, Lohja, Seinäjoki. Hyvä, hienosti. Super. Näitä on tullut tähän mennessä ja vieläkö löytyy lisää näitä. Minä toivon, että näin. Hyvä, super tyttö, vau. Keijo. Terve Keijo. Mistä päin soittelee? Oulusta. Oulusta. Sieltä pohjoisesta, missä aurinko paistaa tänään, eikö vaan? Kyllä. Hienoa. Onko sulla tiedossa nyt joku kaupunki? Kaupunki. Mikä kaupunki, missä on K-kirjain? Ai on. Kouvola. No Kouvola, loistavaa. Kouvola. Saatiin sinne kirjoitettu sellainen ja nyt mennään Hyvä, hieno tyttö. Elikkä saat Noin. vastata ykkösestä 24. Mikä on numero? 20. Hyvä, hieno. 24. 20. Hyvä. 24. Avataan 24. Avataan luku. Ja sieltähän löytyi voitto. Hei, Aku Lehti-tilaus 12 numeroa. Hyvä. Onneksi olkoon. Noin. Päivän jatkoja sinne. Loistavaa taas. Hyvä, hieno tyttö. Super.